Kurkalla on Oriflamein tilaus ja sieltä tuli muutama juttu tilattua. Ensimmäisenä Sibelin setti. Tää oli hintaan 9,90, kun osti kuvastusta 25 eurolla. Ja tähän kuuluu puuterisibelin. Sitten tämmönen kaksipäinen lumivärisivellin, eli toisella puolella on sitten tuo applikaattori ja mukana tuli yksi tuommoinen vaihtopää. Sitten meikkivoidesivellin sekä sitten tämmönen niin kuin huulivoide tai peitevoidesivellin. Ja puuterisivellin sekä meikkivoidesivellin on normaali hinnaltaan 9,90 ja huulipunaa peitevoidesivellin sekä kaksipäinen lumivärisivellin on 4,90 kappale. Eli periaatteessa tuon yhden puuterisivellimen tai meikkivoidesivellimen hinnalla niin sai nämä kaikki. Sitten ja tämän kuvastossa siveltimet oli sivulla 13. Sitten sivulta 111 Eleon hiusöljy. Tämä on 9,90 tarjouksessa, normaali hinta 22 euroa. Ja tässä on sisällä arkanöljyä. Sitä on ravitsevaa takiaista, silottavaa ruusuöljyä ja vahvistavaa linoleenihappoa. Ja tämä sopii hyvin värretyille hiuksille. Ja voin näyttää, minkälainen se on pullo. Tässä on 50 milliä. Ja pullo näyttää täältä. Ja tämä on siis ihan pumppupullo. Tässä kun ei tykkää niistä kipattavista pulloista, niin tuo on ihan hyvä. Sitten kuvaston sivulta 135 kaksi Colorbox huulipunaa ja nämä oli 3,90 kappale ja otin sävyt Soft Cinnamon sekä sitten Pearly Coral. Ja näissä molemmissa on 4 grammaa tuotetta. Ja Pearly Coral on Coral. On tuossa. Ja sitten Cinnamon tuossa vieressä. Ja tämän verran on siis tuota tuotetta. Ja toinen on tosiaankin tommonen just niinku kanellisempi, eli ruskeampi, ja toinen on sitten korallinen. Ja tässä rusehtavassa ei näytä tuota kimallusta olevan, kun tuossa korallissa on sitten vähän tuommoista, olisiko vähän tuommoista niinku helmiäistyylistä. Ja sitten takasivulta. Eli ihan täältä kuvaston takakannesta. Kynsilakkoja, ne oli 4,90 kappale, ostin niitä 4. Ja normaali hinnaltaan ne on 12 euroa kappale. Ja jokaisessa pullossa on 8 milliä. Ja laitan tuohon. Elikkäs tästä. Ensimmäinen, tää oli nimeltään Hypnotic Lilac. Ja tuossa lyhenteenä näkyy H-lilak, eli kannattaa vaikka johonkin kirjoittaa, jos haluaa aina muistaa nämä lakkojen nimet. On ehkä enemmän tuommoinen harmahtavan vihertävä tuo pohja tuossa, toisin kuin kuvastossa. Eli kuvastossa tämä kyseinen lakka on tuossa, niin tämä on ehkä vähän tuommoinen vihertävämpi verrattuna tuohon. Sitten
toinen on nimeltään S Grape, eli Spring Grape. Ja tää on tämmönen ihan perus violetti, ilman mitään kimalluksia, kuten myös nämä seuraavat. Eli tässä on Orange S, eli Orange Sorbet. Sekä sitten We Punch, eli Watermelon Punch. Ja tuossa vielä, jos on siis tuon ostin, tuo. Eli nämä sävyt, mitkä vaikutti tästä mielenkiintoisimmalta, niin ne lähti kostonsuorin kautta kotia. Mutta tällä kertaa ei muuta. Laitan tuonne infoboksiin Oriflamen nettikuvaston. Ja sitten jos joku haluaa itse tilata, se edellyttää, että olet 18-vuotias. Ja kun liityt edustajaksi, niin se on siitä pienen edun. Mutta sekin vaatii, että teette semmoisen suht suuren tilauksen. Mutta sitä ei ole pakko tehdä. Ja olkohan se nyt niin, että edustajana sai, onko se myös 25% tuotteista. Eli 4,90 maksaa kynsilakat, niin niistäkin muistaakseni saa vielä sen alennuksen. Eli jos ostat täysi hintaisen, niin sitä saatte toki myös. Sekä sitten tuosta niin sanotusta NS-alennushinnasta joku vastustakin, se pitäisi tulla. Mutta tällä kertaa ei muuta. Moi moi!